3D-tulostamista ja tulosteiden mallintaminen voidaan hyvin aloittaa Tinkercad-sivuston avulla. Tämä on ilmainen ja sinun pitää vain luoda tunnukset tähän. Aloitamme luomalla uuden mallin. Tämä näyttää työstöalueen tai tulostusalueen ja aloitamme muokkaamalla sitä Edit Grid. Tämän koko on 20x20 senttiä. Oma tulostin ei tulosta niin suurelle alueelle. Ja löysinkin oman tulostimen täältä. Nyt tiedän paremmin, kuinka suuren mallin voin luoda, jotta se mahtuu tulostimeen. Seuraavaksi liikkuminen. Jos minulla ei ole hiirtä, voin liikkua tällä tavalla. Otan siis kiinni tästä kuutiosta tai klikkaan reunaa tai pintaa. Ja jos haluan liikkua hiiren avulla, käytän keskimmäistä nappia tähän liikutteluun. Ja oikealla napilla voin kiertää tämän tulostusalueen ympärillä. Ja rullalla voin zoomata. Ortograafinen näkymä on vastakohta perspektiiville. Eli perspektiivi näkymässä näen tästä koosta, eli se mikä on kauempana näyttää pienemmältä, mutta kun valitsen ortograafisen näkymän, kaikki näkyvät yhtä suurilta. Joskus tämä voi mallintamisessa olla hyödyksi.